myöhäistä iltaa. Kyllä tää päivä on nyt kohtalaisesti mennyt sitä, mitä oli siinä päivän aamulla. Aamulla oli vähän, oli päivä semmonen, että niin kun ei mennyt päivä lähtee, tai oli semmonen huono päivä siinä aamusta. Niin, kyllä se päivä on nyt lähtenyt ihan kohtalaisesti on mennyt tää päivä. Ottakaas nyt, kun mä saan puhelimet latautuun. Tää pistää tää fanikännykkäkin latautumaan ja tällaista niin. Muuten päivä on mennyt muuten ihan mukavasti. Tossa ja niin, sitä mun pitikin sanoa tossa, että mä otin tähän tän aikaisemmin päivällä, tai päivemmällä otin tän tähän esille. Että mä ajattelin, että mä voisin pelailla jotain. Mutta en mä sitten pelannutkaan. Kun mä ajattelin, että mä olisin pelannut. Täältä löytyy tämmönen virtajohto. Sitten täällä löytyy löytyy tämmönen peliohjain. Siinä on turbonappeja. Sitten siinä on A ja B ja turbonappi. Sitten siinä on ristikko. Tämä. Sitten on sivunappi. Noi. Tämmönen ohjain. Ja tämän ohjaimen perästä löytyy tämmönen. Näin. Sellainen ohjain. Sitten täällä oli toisenlainen ohjain, oli tässä. Tällaisella päällä. PS1 varmaankin. Tämmönen ohjain. Toi on rikki tuolta. Ja, tässä on noi tatit. On tässä noi tatitkin. Kyllä näitä voi käyttää tätä. Katsotaan tätä ohjainta nyt vähän tarkemmin. Tää nyt sais täältä yhdellä kädellä ohjaimen tästä nyt. Oottakaa nyt siinä, kun mä en pysty tätä yhdellä kädellä toimittaa. Niin menee vähän jouhevammin kahdella kädellä, noin. Meni vähän nopeammin toi. Niin tämmönen ohjain. Turbonappi. Slow ja startti. Analoginen ohjain. Tää on varmaan Xbox 2 tai Xbox 2 voisi olla ihan hyvä tämmönen ohjain testata, missä ei tarvi tota ristikkoa ollenkaan, vaan tai siinä ei ole ristikkoa varmaan ollenkaan. Eikö siinä on ollut, kyllä siinä on ollut joku, on siinä joku ollut, mutta se ei toimi. Sitten palataan noilla tateilla sitten. Tämmönen ohjain, ja sitten täällä on yksi PS1-ohjain, ihan alkuperäinen PS1. Niin, ykkösohjain, alkuperäinen. Sitten on vähän pelejä ja mä ajattelin, että mä olisin pelannut. Tässä on näin mun parhaat pelit. Mun parhaat pelit on siinä on parhaat pelit. Niin tässä olisi tämmönen peli PS1:lle. Sitten olisi formula-peli. Sitten olisi mun yksi suosikkipeli. Eli Medal of Honor 1 ja 2, niin pitäisi jatkaa varmaan pelikanavalle tästäkin vielä lisää. Tulee varmaan jossain vaiheessa. Tossa on joku Dinolandi. Juu, sitten NBA 2002 koripallopeli, ihan näppärä peli. Ei se ollut se, mitä mä aloittelin pelaa. Sitten mulla on tää Alone in Dark. Tää oli vitsin hyvä, mutta vaikee tämä peli. Ja sitten oli tämmönen Loadetti.
tosi loistava peli. Räiskintää isosti. Mut tässä, nyt se tulee se peli, mitä mä ajattelin, että mä olisin pelannut tänään. PS1:llä. This is the football. Tätä olisin pelannut, tätä. Champions League, EF Cup Eurooppa 2000. Tätä olisin pelannut sitten, kun on jalkapalloa. Tässä on yksi parhaista jalkapallopeleistä, mitä mä oon pitkään aikaan pelannut. This is food. Tämä on jalkapalloa. This is football. Eli tässä on... täynnä aitoa. Tässä on kaikki. Tämä on sellainen jalkapallo, että mä ajattelin, että jossain vaiheessa mä voisin pelikanavalle vähän antaa teille tunnelmaa, minkälainen on. This is the football. Tästä tulee varmaan pelat peliäviä jossain vaiheessa tästä. Pitkästä aikaa fiilistellään. This is the football ja PS1 pelataan sitten jossain vaiheessa. Siinä oli peli, mitä mä menisin pelata tuon jalkapallopeliä. Tossa ja sitten sit mä rupesin, kun mä pelannutkaan mitään peliä, niin mä rupesin kuuntelemaan musiikkia ja kuuntelin Samuli Edelmaniakin tossa kuuntelin, eli sillä oli ihan hyviäkin kappaleita. Sinä olet aurinko ja sitten oliko se joku unilaulu, mikä hitseli, ja sitten toi, mitäs muita hitse, kun mä nyt muista. Sitten sillä oli pari muutakin sellaista hyvää biisiä sitten, että niin, sitä kuuntelin Samuli Edelmanin kappaleita ja sitten kuuntelin tätä Motorhead. Tätä kuuntelin kunnolla, tätä rallia, tätä ensimmäistä kappaletta, erittäin loistava. Ace of Base. Siinä on, ajattelin tästä, että pitäisikö ladata tätä kännykkään ja kuunnella aamulla, kun lähtee liikenteeseen. Niin vähän Motorheadia kuunnella. Ja tää on vielä tupla levy. Kiitos tästäkin. Silloin kun tää tuli lahjoituksena, niin kiitos lahjoittaneelle tästä levystä. On loistava levy, niin sitä on tossa kuunnellut. Ja sitten oli sitä, ja ollut muutenkin tuossa tietokoneella, ja sen takia en ole kuullut, kun mulla oli nappikuulokkeet, millä mä oon kuunnellut, kun niissä on se loistava ääni niissä, niin kuunnellut siitä. Ja tuossa mä keitin just kahvit, ja otin itselle 2 appelsiinia kyytipojaksi tässä illaksi. Ja niin ja sitten eilen illalla, ennen kuin lähdin nukkumaan, niin mä kattelin, ennen kuin nukahdin, niin kattelin... tätä kattelin yhden jakson, yksi CD on katsottu 6 jaksoa. Tästä ajattelin vielä ennen kuin menen nukkumaan, niin katsoo varmaan yhden jakson tätä. Ja sitten kattelin vähän matkaa eilen illalla, mutta en jaksanut katsella, kun nukahdin sitten. Rupes pilkkiin niin pahasti sitä. Ja nyt tuolla tulee piirretty, jos jonnet, mä en tiedä muistaako nuoret. Täällä tulee sellainen piirretty kuin... Kami bears and down. Kumikarhut, eli kami bears. Niin se sanotaankin. Sellainen piirretty sieltä tulee. Ja sitä sitten katsellaan varmaan hetki tässä vielä, ennen kuin mä katson yhden jakson. Kaikki kotona. Vähän niin kuin kyllä isä osaa. Tää on vähän niin kuin kyllä isä osaa melkein, mutta ei ole lähes sinne niin hyvä kuin kyllä isä osaa. Joo. Mitäs muuta? Kaikki on mennyt loistavasti. Ei mitään muuta. Tällässä tässä tiistaitana. Katsotaan, mitä keskiviikko tuo tullessaan. Ai niin. Illalla onneksi tuun
on 7 jälkeen kotona ja siinä on muutama tunti, kun taas jatkuu. Dogventure, toinen jakso. Muistakaa katsella huomenna. 21.00 alkaa. Odotan sitäkin itsekin innolla, että sitä päästään kattoon taas. Joo, ei tässä sen ihmeempää ollut tähän iltaan. Tämä ilta on tässä mennyt musiikkia kuunnellessa ja sen takia en ole hirveästi kuullut fanipuhelimen pirinää, kun kuulokkeet on ollut korvissa. Kun ne nappikuulokkeet on niin loistavat, niin ei kuule, kun ne tekee sen, että ei kuule onneksi muita meluja sitten. Sen tekee just siinä, kun lähtee liikenteeseen ja auton melut ei kuulu, sitten bussissa ei kuulu paljon mitään, kun näitä käyttää. Sitten kun näitä nappikuulokkeita käyttää, niin pystyy mukavasti liikkuu ja kuuntelee rauhassa. Ja muuten liikkuu ja kuuntelee musiikkia rauhassa. Niin sen takia. Ei mulla sen kummempaa. Otetaan nappikuulokkeet siihen, että siihen ja tämmöstä. Laitetaan nappikuulokkeet valmiiksi mukaan ja tollasta, niin ei tässä sen kummempaa. Muuten ihan mukavasti on mennyt tää ilta sitten ja ilta oli mennyt mahtavasti loppuilta ja tommosta ja mun pitää ottaa täältä taas tänne oli tullut puhelu. En tiedä, keltä oli tullut puhelu tähän puhelimeen. Niin, katsotaan, oliko täällä mitään. Olihan Niin, laitetaan terveisiä ja oliko tää nyt syntymäpäiväonnittelutkin. Santeri Sahka Saarinen sinne. Sitten laitettiin vielä Tää on Terttu Pesonen, Kissu, Jalma, Jäpäkö tää on. Joo, ne oli siinä nimet. Sitten mä luen teille lisää nimiä. Tulee lisää nimiä. Antille, Aarolle, Toukolle, Emelille, Eikulle, Tuomas, Miksu ja Aukku. Siinä oli terveisosio, laitettiin ne. Ei mulla sitten mitään muuta. Joo, ei muuta kuin se oli siinä. Laitetaan vielä, jos en mä muista, niin laitetaan nyt vielä sitten. Sitten laitetaan vaikka terveisiä vielä lopuksi tolle Kujanpään Hevi Janillekin, vaikka tästä nyt laitetaan terveisiä, jos tällaista näin, niin siinä oli ne. Muuten tuli nyt pitkästä aikaa ne laitettua sitten, että tämmöstä niin. Ei mulla sen kummempaa, mä jatkan tästä hetken illanviettoa ja metäsen noin appelsiinit naamariin ja juon vähän kahvia ja kun keitin tossa vähän kahviakin, niin metäsen kahvit naamariin ja appelsiinit tosta ja jos kattelis kaikki kotona yhden jakson ja lähtis sitten tästä porskuttaan sinne untemaille. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Ja katsotaan, miten toinen yö menee tuossa sohovalla. Onko taas, minkälainen olo sitten aamulla näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä. Tähän.